No niin, terve. Ajattelin semmosesta puhua että nyt voisi sanoa, että vähän aikaa ärsyttää. Tai en mä tiedä, niin vähäkään. Olin tuossa illalla tuossa ajelemassa. Mitä se oli? 10:ltä, olisiko? Niin, mä kuuntelin Patlepistiä siinä ja mulla oli soitin oli päällä ja oli musiikit niinku hyvissä kaakoissa, tai niinku ei nyt kaakoissa, mutta niinku oli kuitenkin päällä ja näin. Ja kun mä laitoin pimiä tuossa, laitoin lisävalot päälle ja sitten kuitenkin satoi niinku tihkua. Tihkua satoi ja niin. Laitoin sitten pyyhkiä päälle. Mä ajattelin, että mikä piru tässä on. Että miksi se pyyhit tiedätkö kunnolla täysillä. Ja vaikka mä katsoin, että ääriasennossa oli ja näin. Ja sitten mä laitoin lisävalo pois päältä ja en laittanut vielä siinä vaiheessa, että mä ihmettelin, että miksi että kyllä eilen tai päivällä, kun mä ihmiseksi ajoin, niin mittarivalot oli paljon kirkkaammat. Ja mä sitten ajattelin siinä, että olisikohan perkulle, että nämä lisävalot jotenkin nyt rasittaa nyt oikein viimeinen päälle akkua tai laturia. Niin sitten täällä on Kaustisen naapurikunnassa on semmoinen Kaustisen naapurikunta vetelisää melkein, niin sitten ne yhtäkkiä sammuvaan nuin, soiti ja mittarivalot entistä himmeni ja mä ajattelin, että tähän piru on nyt tapahtunut, nyt katoin mittaristo ei näkynyt punaista akkua tai mitään. Mä tein se kyllä turhaa näköä, että mitään hemmettiä täällä tapahtuu. Niin mä siinä olin kuitenkin, laitoin lisävalo pois päätä ja sitten soitiin heräs ja kuuntelin ihan normaalisti musiikkia siinä mitään. Mutta en käyttänyt sen jälkeen lisävaloja. Mä ajattelin, että no niin, nyt se on sitten kunnossa, ei siinä mitään. Ja sitten mä olin siinä paikallisessa, kävin parin kaverin kanssa siinä ja sitten mä vein ne takaisin kotiin tai mikä ne halusi niin mä sanoin, että mä lähden kotiin ja ajahan tästä vetelistä Kaustiselle. Ja sitten mä ajattelin, että mä laitan vain katkaisin toisen lisävalot, kun mulla on yhden katkaisijan takana yksi pari ja toisen kahden muun palonkatkaisijan kanssa niin yksi, eli yhteensä kaksi. Niin laitoin ne kaksi lisävalopaneelia joko omalla katkaisemalla pois päältä. Ja jätin sen lisävalopariin, mikä oli vain yhdellä katkaisijalla. Niin sitten mä laitoin pitkä päälle. Ei mitään ongelmaa siinä vaiheessa. Ja sitten yhtäkkiä vaan elin sinne kuin näin. Ja yhtäkkiä ihmettelin, että en mä ihmettele, kun mä huomasin vaan, että pirulauta, että nyt on muuten punaisen akun kuva mittaristossa. Selvä, ei saakeli. Mä ajattelin, että ei saakeli. Nyt sen saa nähdä, että pääsee kotiin pihalla. Pääsin mä tuon Pajalan pihalle, missä mä asun, pääsin ja sammuksiin. Kyllä oli tietysti semmoinen, se mieliala oli tietysti, tai se mieli oli niin, tuli turhautunut ja tosi kireä. Ja semmoinen vähän semmoinen pelokas, että kuinka paljon tuo korjaus tulee maksaa ja onko mä varaa siihen ja kaikkia teko tämmöistä liipalaapa ja ei vitsi ja nyt se on vieläkin sama tilanne on, että mä oon epätietoisuus vähän, että mitä mä sen kanssa teen, että
Yksi vaihto tietenkin, jota myyä kaikki neljä pois ja hommata kaksi semmoista lisävalopaneelia tilalle, mikä näyttää pirun leviästi ja pirun kauaksi, kun nythän mulla on tuossa nuo lisävalopaneelit, että kaksi näyttää pirun leviälle ja niinku kaksi näyttää hirmu kauaksi. Niin jos korvasti, että sen kaksi, niin toinen karva ja toinen niin suora paneeli yhdellä pitkällä, joka näyttää pirun kauaksi ja sitten niin toiset, ehkä ne lyhyen, mikä näyttää pitkällä, niin sitten samanlaisella toisella paneelilla korvasti. Se on vain kaksi paneelia, kun mulla on neljä, niin tulisiko vain kaksi. Ja se on se Pureluxin Black Boostin lisävalo niin malleja nyt tuossa mikä on kiinni ja ja nyt mitä mä meinasin, jos ei ole muuta vaihtoehtoa, niin mä vaihdan nuo Black Boost sarjalaiset semmoisen kuin Purelux Panthera, niin siihen tulee kaksi niin olisi ehkä yksi mahdollisuus. Se on tosiaan yksi mahdollisuus, että kun minulta ajoin parran pois, niin tiedättekö, niin kuin näyttää ihan mopopoita tai jotakin ihan hiton nuorelta. Mutta tosiaankin tässä on niin suuri kysymys teessä ja niin kuin näin, että mitä mä teen. Että, kun tätä kuitenkin pitää varmaan uusi laturi tai vähintäänkin uudet hiilet laittaa laturiin. Ja uusi akku ainakin pitää ja se voi maksaa kuitenkin aika paljon tai maksaakin ja että saadaan entiselleen tuo auto, että se toimii jotenkuten ja kuitenkin mun onko tuo ensi kuussa niin kuin joulukuussa mun onko tuo kahdelle päivän eri illalle liput patlipisti livekeikalle. Ja siihen meni se pitäisi saada autokuntoon ja kuitenkin sen verran, että mä saisin bensat ja sun muut sinne, niin tiedottua näin. Ja niin tässä vaikka tulee vähän kiire, vaikka se on yli kuukausi tai vähän yli kuukausi joo, niin vähän kohdalla kiire. Että vähän painetta tulee tai painetta onkin, koko ajan kerääntyy niin kuin näin, koko ajan nousee ja kerääntyy ja kaikkia muuta. Ja niin en tiedä sitten, että ehkä vähän liikaa tälle illalle. Vaikka mua niin nyt haukututtaa, niin mä tiedän, kun jos mä menen tähän sohvalle tai se tunnen sänkyyn, niin mä tiedän, että ajatukset pyörii ja juoksee ja kaikkia mauista päässä, että mä en saa niin mielen rauhaa, niin koe, että mä yö menen sitten valvoissa, että en tiedä, sen näkee sitten. Vähän on tietysti semmoinen kireä olo ja kireä mieli vieläkin tuosta, että pitikin niin mennä laittaa noin paljon, mutta kun en mä oikein tiedä. Mulla nyt aina lähtee lapasesta ja kyllä se on tämä ADHD tai joku, en mä tiedä, mutta mua niin vain se on joku, että pitää saada niin paremmat muuta tai ei mä tiedä paremmat kuin muille, vaan semmoiset omanlaiset ja oman tyyliset ja niin kokoonpanoon tai tuommoiseen niin lisävaloon tuommoisen lisävalopatteristo niin sanotusti, mitä mä sanon itse, että käytän sitä sanaa siinä lisävalopatteristo, että ei tule kellään mulla vastaan, että ei se tiedä, onko se, en mä sano, että se on parempi kuin muilla, mutta se on niin mun näköinen, voisi niin sanoa. Ja en sitä tiedä, että mitä mä tuosia kanssa teen ja huomenna selviää joitakin asioita ja ensi viikolla selviää tosi monia asioita ja näin en tiedä sitten aika näyttää, niin vois näin sanoa. En tiedä, miten se pitäisi olla ja mä en ole vielä iltalääkettä ottanut.
Anteeksi kun haukottelen, mutta pitäisi varmaan itselläkin ottaa. Kello on kuitenkin 20 yli 2, niin pitäisi varmaan itselläkin ottaa, mutta mä tässä odotan tässä, että kun kaveri sanoo, että se soittaa, että kun se haluaa kotiin ja se oli yhdessä toisella kaverilla, niin se haluaa kotiin ja niin mä nyt tässä vähän niin kuin päivystä, että mä odotan tuonne korkeintaan 3:30. Niin jos ei siinä vaiheessa siihen mennessä kuulu, niin mä menen ihan oikeasti vaan menen nukkua. Ei samperi. Että mä valvoin, ei ole mistään kotoisin, vaikka nyt tuntuu, että saisi valvoa ja lyödä niin kaikki aivan läskiksi. Kaikki niin aivan läskiksi, että hitout kaikesta ja hitout terveydestä ja näin, mutta kun ottaa joksi niin päähän. Mutta kun ei se ole se arvosta oikeasta. Kyllä niin autoja tulee, tai ei nyt noin hyvää autoa mitä tuo, mutta autoja tulee ja niinku valoja tulee ja vastoinkäymisiä tulee varmasti jokaiselle ja mulla varsinkin, mitä mulla on tähänkin asti ollut, niin ei tämä ole kyllä ensimmäinen eikä kyllä todellakaan viimeinen. Mutta tästä on vain päästävä tiedäkö yli. En mä voi mitään muuta kuin yritän ottaa iisisti ja näin. Ja aika näyttää sitten huomenna ja ensi viikolla, mitä toimenpiteitä siihen autolle tulee. Ja sen mä tiedän, että jos mä oon isomman laturin ja isomman akuun, niin sehän ei riitä ollenkaan siihen, kun pitää kaiken vaan paksummat johot, niin kuin maakaapelit ja virtakaapelit laittaa ja niin kuin lisävaloita. Ja se ei olekaan mikään tiedäkö easy-biisi homma, että se pitää, ei, mutta kun kaikki vetää tyyli uusiksi ja mulle ei todellakaan riitä ammattitaito siihen. Ja sitten tiedättekö, niin kuin etsiä tiedätkö se niin se oikea mies siihen, mikä osaa, niin no niin, nyt on puhelinkin lukossa, en mä tiedä. Mä oon kai jotain väsynyt tai jotain. Tai mä oon sitten vaan liian hermostunut, en mä tiedä. Mä oon vaan niin väsynyt tähän. Se jatkuu vastoinkäymisiin. Koko ajan perkulle vielä jotain. Ei niinku päivääkään ilman vastoinkäymisiä, että niinku jos ei mulla mene mikään niinku hajua tai mulla tai niinku esimerkiksi nuo vai rupea reistaa niinku tuo auto nyt niinku noissa virtapuolilla, niin sitten on jonkun kanssa tulee riita ihan tyhmästä asiasta, niinku tänään eilen illalla, niin tuohon perkeä aamu yö, niin eilen illalla tuli aivan tyhmä riita. Niin nyt sitten huomenna saa ruveta miettimään, että mitä mä senkin asian kanssa teen. Niin kaikki vain tiedä, kun kasaantuu vai aivo, niin kuin, tuonne aivon niin kuin mielen sopukoihin. Ja ne vain niin kuin paisuu ja siitä sitten tulee yksi iso pallo, niin se pallo ei saa, se ajatusten mylläkkä palloja, tiedätkö, niin alkaa jossain vaiheessa pyörihää rinnettä alas, niin se vaan pahenee, mitä enemmän se pyörii, niin vauhti kiihtyy, niin kuin Matti ja Teppo ja Portion Boys laulaa, niin mitä enemmän se niin vauhti kiihtyy, se hullumaksi se menee, ja siinä vaiheessa, kun se on yli poissa mäensä, aivot on niin solomusa, mitä mulla on jäljellä aivoista, niin se aivot on niin solomusa, että ei ole tosikaan. En mä tiedä, että on varmaan aika tylsä video, kun mä istun vain paikalla ja en katso välillä kameraa. Kun mä yritän vain puhua, tiedätkö, miltä musta oikeasti tuntuu. Mutta en tiedä. Huomenna on uusi päivä ja kun mulla nyt ei hirveästi tuota rahaa kaukossa, mutta oikeastaan 140 kuin mulla on ja siinä mun kaikki. Siitä pitäisi vielä tankata auto ja valotyyliin palaa ja Jos toimisi vielä ensi viikkoa sen verran, että ei käyttäisi noita lisävaloja, se olisi piru hyvä ja mä varmaan huomenna sajakka paljon. Ja mitä mä oon sopinut huomenna, niin on vain pakko kylmästi sanoa, että mä en pysty eikä uskalla lähteä. En mä uskalla lähteä, tulla autolla paljon kauemmaksi, niin kautta kauemmaksi mihinkään. Mitä sitten, vaikka jos mä lähden vaikka kyytiläisten kanssa vaikka Lappajärvelle tai johonkaan tämmöisiin, niin yhtäkkiä sitten sen lyökin laturin valon, jonkun valon, tiedätkö, keskellä
metsätaipaletta, niin mitä sitten, kun akusta loppuu virta, niin mitä sitten? Kyllä mä en tiedä, että mun entinen työpaikka tulee Hinahan S-Mäkelä Kohy. Niin kyllä mä tiedän, että se oli Hinahan, mutta se vain siinä onkin, että sitä kalliimmaksi se tulee, kun lähtee uhkaruksista ihan kauemmas kautsista, niin kalliimmaksi se tulee. Kyllä se, että jättää vain niin tuollaiset kuskinkin tai tämmöiset niin kyytiläiset pois tai niin näin, että ei lähde mihinkään. Tarvittaa sen ensi viikkoon ihan rauhallisesti vaan. Mutta kun ei täällä kotonakaan mitään muuta kuin koneella istumista, nyt mä teen tätä videota, joka yksi mua on tehnyt mieli tehdä pitkään aikaa, mutta nyt mä vaan löysin niin sen inspiraation niin siihen tekemiseen, mä ajattelin tehdä. Mutta en mä tiedä. Huomenna selviää paljon asioita ja saa nähdä. En mä tiedä. En minä virkulempia odottaa. Kello on sitten 2:30 ja mä sanoin, en mä oikein tiedä. Nyt mä otan ottaa itäläkkiä ja mennä nukkua. Tai mä menen nukkua tai sohvalle. Jos se sattuu soittamaan niin, tai laittaa viestiä, niin mä oon hereillä. Puoli hereillä. Ja voi että kun on mukava kuule tunne asiasta kukkaruukkuu, joka menee rikki ja halki, poikki halki pinoo, ruskii tuota, kun mulla on tämä irokeesi, otapa sun näin pitkä. No, otan netille tai jotain. Se on tuohon asti, no enääpä. Niin, mulla on kesäkuussa asti kasvattanut sitä ja nyt ne on ajanut vain sivut ja eilen illalla mä ajoin nuo sivut, niin tuo on paljon helpompi taas. Se on tosi lyhyt tuollaisella Philipsin OnePlanterillä. Mikä se on? En minä tiedä. OnePladeillä se on. Sillä ajoin nuo sivut, se on aika kiva tuo. Mutta en tiedä. Taas mä aina hoin tätä, en tiedä. Kuka sen tietää, jos ei minä? Ei varmaan kukaan muu. Eikä se tämmöisellä jossittelulla ainakaan niin helpota oluvata, että jos mä jossitan ja koko ajan hoitan, en tiedä. Jos ei kukaan muu, eikö sitä kukaan muu tiedä kuin minä, ja jos mä en tiedä, niin mä oon aika hukassa. Mutta ei mitään, saa nähdä. Taas mä muuten sanon, että en tiedä. Niitä on pakko mennä tässä. Mä toista itseä. Miksi? Ei, että pakko saa mennä nukkua. Ai että. Mä kerron huomenna videolla, kun mä teen tähän toiseen osaan, niin kerron huomenna videolla mitä mä ajattelin. Nyt voisi ottaa iltalääkkeet ja mennä tähän sohvalle pitkälle. Jättää vaikka kone auki. Mikä väden parempaa. Ei oikein keksi muutakaan. En mä oikein tiedä. Taas vitsi. Taas mä sanotu en tiedä. Nyt loppui idea. Nyt loppui puheen. Lyö aivan tyhjä. Ei juukkelin tähän. Ei se voi, onko se pakko laittaa iltaläkkeet naamaan ja sovalle pitkälle tai sänkyyn pitkälle. Tai sovalle pitkälle ja pakko laittaa vaikka Simon häyhän äänikirja niin pyöriä vähäksi aikaa. Jos nukata siihen. Perroon. Olisi kiva. Mä sain tämmöisen idean että mun noita jouluvaloja pitkin seinää ja sun muita. Yksi oli tuolla lattialla, niin mä otin tämmöisen lasikipoon ja minkä mä sain kahvipaketilla aikoinaan ja tein näillä valoilla tein tämmöistä liikettä, niin kuin näin.
että tuli semmoinen niin kuin kehää tuohon noin. Niin täällä on ihan itse asiassa tämmöinen kivi, mikä on levitunturin päältä otettu, niin mä tein kato tämmöisen, laitoin sen tänne keskelle, niin siitä oli aika mukava. Tämä on mukava ja semmoinen niin viittaa, semmoinen niin oma tämmöinen niin valo niin valokoriste. Ja tämä on vain tämmöinen ensimmäinen versio tästä näin. Ja tämä on nyt tosi yksinkertainen, mutta mä en tiedä, että, tai mä tiedän, voisin niin miettiä, että tästä askartelusta voisi tulla mulle uusi innovatiivi ja voisi ruveta askartella enemmänkin tämmöisiä valojuttuja, kun mulla noita valoja on vaikka missään. Ja onko teillä ideaa, minkälaisia tämmöisiä vähän niin kuin valotaideteoksia niin kuin tehdä tämmöisillä kotioloissa, että voisi niin kuin liittää sun muuta niin kuin valoja tämmöisiä, että onko ideoita, saa sanoa kyllä ideaa. Idea, jos sun toista saa kyllä sanoa ja olisi hyvin mielenkiintoinen kuulehan sitä. Ja nythän mä löysin uuden innovatiivin kanssa tuosta Hartsi epokista esimerkiksi jota voi niin kuin laittaa vaikka maitopurkki, niin kuin yksi ystävä sanoo, että maitopurkkiin ja tämmöisiä LED-valoja sinne maitopurkkiin ja eri kerroksia tietenkin laittaa näin ja sitten antaa kovettua sen jota vuorokauden, sitten repii sen tiedekö sen maitopurkin pois ja sen niin kuin päällys, niin kuin ne kuoret pois, niin saa nähdä, että minkälainen tulee, että se pitäisi ensi viikolla mä ajattelin kokeilla että nyt tuli semmoinen vähän mieli, että haluaisin kokeilla vähän enemmän askartelua. Niin. Tämä on niin kuin hyvä aloittaa ja mä mietin seuraavaa, että mikä voisi olla seuraava, kun mulla näitä lasikyppoja ei nyt paljon ole, mutta hetkinen, mutta mulla olisi muuten litran tuoppi, niin siihen voisi tehdä jotain kanssa. Katsotaan mitä keksit. No niin, terve. Nyt löytyy valot. Ne on tässä ja toimiikin vielä, kokeilin, mutta nyt tuli niin kauhean äläkä, että voisi jotain vaikka tehdä leipää tai jotain. Sulla onkin nuketteja ja leipä oli tuossa, muita tuossa. Sitten missä se juusto nyt onkaan? Tuolla. Sitten vielä voiko vielä löytäisi. Tuolla. Oliko muuta? Ei varmaan. Voi veissä vielä tarvii. Olen tuosta. Niin löytyi valot ja nyt mä oivaan sitä tuossa mun tuossa. Niin tuossa, mikä tuo nyt on, tuommoinen yllykkä. Niin päällä oli Iittalan semmoinen maljakko, tai mikä nyt onkaan, maljakko. Niin se on sininen, semmoinen ihana semmoinen meresininen. Niin ajattelin, että siitä voisi vähän ottaa sitä koristemaljakkua, tai mikä se nyt on, vaasi, tai mikä nyt onkaan, tai anyway. Niin siitä voisi käyttää sitä siinä valoihin, laittaisi valoja sinne sisälle ja jotain muutakin. Mutta mä mietin, että mitähän se olisi. Että mulla on vielä noita levitunturin kiviä vielä kaksi. Ja on vähän pienempiä, niin vaan tuon vähän makkaraa. Ne voisi laittaa sinne niin semmoinen koristeellisesti ja laittaa taas vaan valot vähän samalla tyylillä kuin tuossa aiemmassakin ja tekisi siitä, mutta mä en tiedä, minkä mä laittaisin, että varmaan tuon tietokone pöydälle vaikka voisin laittaa se. Justin tajusin, että miksi mä en muuta laita näitä mikroon. No niin.
Kohta mä vaan laitan ne mikroon. Katsotaanpa se tuosta. Lautanen. Musta noin. Pim, pim. Sitten mikroon. Vaikka minuutti 50 sekuntia. Niin on mehu. Täällä on mitä on. Nuketit on tuossa. Niin, tuota mun samalla voin näyttää, niin se on tässä näin. Tämä on se tuota... Lukee Itala Finland täällä näin. Mä ajattelin, että yritän tätä myyäkin, mutta kukaan ei ostanut. Mä pidän sitä itsellä tämän näin. Tuohon voisi laittaa ja tuota... Tuota... Tuolla on ne kiveet, voisin näyttää tuota. Kaupa pikku hetki. Tässä on siis tosiaan ne kivet. Tämä on tämmönen vähän semmoinen terävä ja semmoinen tämmöinen, että se on tämmöinen vähän, ei tää pyöriäkään ole, mutta se on tämmöinen näin. Jos tuonne laittaisi nuo nuin ja tuota, nuo valot sinne pohjataan hienosti näin tai jotain näin. Tuota, katsotaanpa muuten tuota, mun tuota uisaakin. Meni vähän liikaa, ei se mitään. Ei mennyt liikaa. Ei mennyt liikaa. Niin. Se vaan jäähtyy tuossa samalla. Katsotaanpa tuo tuohon, ettei kuvakulma ees. Näkökenttä ees. Jos vaan ruveta tämä vähän tuota. Jäähtyy nämä, kun on niin kuumia. Tuo voisi olla tuolla. Mutta voisi jotain tämmöisiä pikkuaskarteluja tehdä ja tähän kodista vähän paremman paikan. Ai. Paremman tuota, viihtyisemmän. Puhelinkin tuossa pirisee, mutta en mä kerkeä tuota sen vastata. Tänne joku viestejä, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Ai. Onpa hyvä vaan. Olisi voinut jotain maustetta laittaa päälle. Joo. Oma hiuksi täällä. Vissiin liian pitkät hiukset. Sivut on lyhyen, mutta keskiosa hiukset on pitkä. Huomaat sä koko kesän kasvattanutkin sitä.
Tai yksään syksyn ja eikö kevään, kesän ja syksyn mun kasvaa tätä hiusta. Niin ne on tämmöisiä. Puhasti. Nokkaa. Tavoitteena kasvattaa tänne asti. Niin mulla iskus oli, kun mä asuin Muhokselle ja oli syymäkorissa, niin tuota, mulla oli tänne asti hiukset. Silmuplee. Loppu. Tai ensin. Tyhjä. Nälkä taas siitä. Nyt tuota... Voisi samalla tuota... Tästä astettua vaikka sivuun. Ja... Niin joo. Tänne joo. Tähän se pää. Väärä pää. Täällä on näitä teippejä ennen seinässä ja lattiassa kiinni. Tää vähän otetaan pois. Ihmettelin kyllä oikeasti, että tämä toimi, kun on oliko kovassa käytössä salattia ja kimuron sun muuta, että ei ole mennyt mikään poikki. Mutta kato näin tuo tämä perhonen. Näin vaan kato, yritän siis laittaa se niin kuin keräälle tuon sisälle. Tai toki onnistu. Kokeillaan puusta. Ei se kyllä mene, mutta meneekö? Jää. Ei mene. Tai se mitään. Menee miten menee. Se menee vähän aikaa. Maltatte vai odottaa? Kun ei ole tahoa mennä sinne, tulee pois. Välillä tulee poiskin. Sammakko vielä. Sammakon takareisi. Miten se meni? Nyt kyllä vielä loppuun lampuossa. Nyt on vaan pelkkää johtoa kohta. Ja se on valmis. Tuossa on viimeinen. Vaan painetaan näin. Sitten tämä uutetaan se tuonne keskelle. Ai. Ui. Tämä tuonne puolen väliin vähän valoja. Noin. Sitten kokeillaan. Tällöin.
miten päin tämä menee. Noin päin. Tuokin tuohon. Ota vaikka tuonne. Se on aika hieno. On kyllä hieno, vaikka itse sanonkin. Se on nuo kivet nyt tuolla. Tuommoinen syntyy. Noin vaan. Nyt mä mietin, että mistä mä niin kuin, minkä mä laitan tämän. Varmaan tuonne pöydän nurkkaan. Kaikkien näköiselle. Tämmöisiä pieniä juttuja mä oon nyt itselle tänään jota keksiä. Kaikki aloitti siitä, kun mä aloitin sen haulun sitä, mikä se nyt oli se aine. Joka nyt on videota pyörii tuolla Facebookissa ja vaikka TikTokissa, että ne tiedätkö, laittaa tuota valoja sitä, niin kuin laittaa tuommoisen vaikka tiiviisen maitopurkkia tuota, niin valot sinne niin sekaisin niin kuin eri kerroksiin ja se kovettuu tuota, noin, niin se on sellainen läpinäkyvä. Kuitenkin sitä, sinä, sitä tuota ajattelin ensi viikolla kokeilla. Kaikki lähti siitä, kun mietin, että voisi hommata. Tämä sitten vähän niin kuin lähti mopoa taas, tai ei mopoa, mutta niin kuin lähti vähän, antoi siiviä alle, niin mä tein tuon, niin kuin mikä oli edellisessä videossa, jos ajaa, että nyt tuli tämä näin. Nyt vaan seuraavaan, vai pitäisikö ottaa seuraavaan, vai loppuun ajasti. Ei mulla oikein paljon No, tämä oli tämmöinen video. Keksitään taas jotain uutta seuraavalla.